No niin, ei ole koskaan hyvin. Tein videon, jossa puhuin kasvojen tasolta, noin niin kuin näin. Ja kerroin tarinaa, vähän paasasin, kyllä, koska minä tykkään paasata asioista. Tuli palaute, että puhun liian niin kuin ylhäältä alaspäin, joo, vaikka se video olikin näin. Ja puhelin asioista, pitäisi olla enemmän täällä ylhäällä. Kai tämä on nyt sitten parempi, että rupeen täältä, hei, koittakaa tehdä siellä nyt niitä yrittäjähommia, niin minä täältä huutelen täältä alhaalta. Etten vahingossakaan puhu täältä ja hyökkää teidän päälle, kuulkaapa nyt siellä yrittäjät. Ei ole koskaan hyvin.